päivän lehdet. Tässä on mukava satamapenkki. Istutaan alas ja katsellaan tavan mukaan taas vähän, että mitä Hongkongissa kirjoitellaan. Kyllä. Sulla on mukana tämmönen lehti kuin The Standard. Joo, eli tää on tällainen ihan ilmaisjakelulehti. Joo. Tätä tulee usein selattua. Mikäs täällä on se valtalehti? South China Morning Post. Joo. On se miljoonalevikkinen. Onko tässä lehdessä ollut teidän ravintolasta juttua? On ollut. Ihan. Ja sitten siitä Disciples Escoffier-hommasta. Siitä oli laajalti. Siitä teidän kokkijärjestöstä. Joo, sitten oli laajasti kaikissa medioissa. Wow, kiva. Mitäs tässä on nyt kannessa? No, tässä on tällainen erittäin harvinainen tapaus. Tässä oli tällainen triad, eli tämän Hongkongin järjestäytyneen rikollisuuden, joka on maailman ympäri levittäytynyt, niiden tämän East Tsim Sha Tsuin pomo oli murhattu. Ja nyt oli järjestetty hautajaiset, missä oli 1000 henkeä ollut seuraamassa ja 1000 poliisia samaten seuraamassa niitä sitten. Eli täällä on tämmöinen rikollisjärjestö, paikallinen on joku mafia. Kyllä. Triad nimeltään. Joo, se on hyvin sellainen niin kuin vanha ja se toimii niin kuin täysin maan alla ja tosi siististi. Että sitä niin kuin missään tapauksessa, ne ei ole sellaisia niin kuin pahiksia, vaan sellainen niin kuin enemmän niin kuin melkein puvut päällä ja toimii niin kuin kiinalaisia kunnioitusperiaatteella. Että ne esimerkiksi, jos kahdelle Triad-bossille tulee riitaa esimerkiksi klubilla, ne ei tappele toisessa kanssa, vaan henkilökunta tietää tilanteen siitä, että molemmilla on puhelin ja ne katsoo toisiaan. Ja ne tilaa niin sanotun angry bussin, eli vihaisen bussin, ja sieltä tulee 2 vihaista bussia, ja sitten ne tappelee keskenään, ja ne kaverit seisoo siinä keskellä. Ja sitten tietysti henkilökunta tilaa anti-triad task forcen, ja sitten siivotaan sen jälkeen. Eli täällä on niin kaikki tietää, että tämmöinen on, mutta laittomasti ne tietenkin toimii. Onko käynyt semmoiset teidän ravintolassa? Ei ole käynyt. Pyytääkö ne mitään suojelurahaa? Ei pyydä. Niillä on, ne on jakanut tämän Hongkongin varmaan jo aikoja sitten. Ja sitten vähän ehkä kahinoa keskenään. Se on enemmän tuolla niin karaoke-baareissa ja niin kuin, mitä ne hallinnoi. Laittomat bisnekset. Joo. Ja tosiaan tähän niin kuin saattamiseen hautajaisjärjestöjen kuuluu, että poltetaan tällaista helmania. Sen voi ikään kuin ottaa sitten mukaan sitten sinne sielun mukana sinne seuraavaan paikkaan. Ja hänellä oli esimerkiksi poltettu tällainen pahvinen Ferrari, joku iso huvila ja muutama musta ameksi. Just. Sitten ei tarvitse polttaa sitä helmania, kun sillä pärjää sillä luotolla. Käsittämätön. Mutta semmonen lehti. Joo. Jaakkoa odoteltiin jo ravintolassa ja minä olin sopinut tapaamisen Jaakon kiinalaisen vaimon Kelin kanssa Manmoon temppelin eteen. Täällä tutustuisimme jännittäviin Cat Streetin eli Kissakadun markkinakujiin. Hello. You must be Kelly. You must be Jaakko. Hey, nice to meet you, Kelly. You. And thanks for My you promised to be my guide. Hey, you're wearing some Finnish jewelry. Yeah. That's How'd you notice? Compliment for us. Thank you. Let's see some antiques first. Sure. So now we're going to a little side street of the Hollywood Street. Because the Hollywood Road is full of this authentic antique shop. But this little street is called Cat Street. They sell all these knapsacks. Okay. It's kind of like a replica of antiques and some of the very interesting collectible. And cheaper too, probably. Very. Great. It's a good place for getting souvenir, actually. This is a nice fish here. Yeah. Fish has a special meaning in Chinese regarding the pronunciation. In Chinese, fish means yu. Yu means like every year you have something left over. So that actually like translated as a prosperity. Why have I seen so many kind of paintings or vases with 2 fish on them? Normally koi, right? Okay. Koi means it's like it's fortune and it's luck. So when you have 2, it's a double. Oh well, I don't mind. Kelly, you're originally from Shanghai. Yes. Your family moved here when you were 4. Yes. But how did you meet Jaakko? Okay. Actually, when I met Jaakko is when Fines was open. Jaakko was Fines was open, I think, in 2004, and we used to work in the same company. Not exactly the same because I work for the sister company. Yes. But the founder is the same. So and then they have a lot of wine tasting, food tasting, and whatnot. When the restaurant was not complete, so they come to our place for that. And eventually, that's how we met. Okay. Did you know anything about Finland before that?
No, I didn't. Okay, and now you know 2 Jaakos already. Yes, and actually I know a third Jaakko, which is a Jaakko's friend too. Good. Yeah. So this is the market. So this is what we call the wet market. Okay, yeah. And you know, some people when they first been here, like especially from overseas, they were like, "Oh, what is this place?" Because you always have that special aroma with our dry food, salty fish. It's very pungent, and it's not we probably wouldn't pass the hygiene department standard. But this is what Hong Kong people, especially the older generation, they come to shop. Mutta nyt minunkin oli aika kiirehtiä takaisin Jaakon ravintolaan, joka ihan pian täyttyisi skandinaavisen ruoan ystävistä. Yksi ravintolan erikoisuuksista ovat molekyylijuomat, jollainen minullekin haluttiin valmistaa.